Moikka. Mä oon kissan kanssa täällä kotona. Se on tuolla jossain. Join tossa vähän aikaa sitten joululahjakupista kahvia, joita mulla on 2. Koska sain 2 lahjaksi. Eihän se muuta selitystä ole. Niin. Asun Oulussa, Patelassa. Tästä näkyy, mä voin vähän. Siis tuolla ikkunasta näkyy nuo talot. Ne on. Niiden takana on merenranta. Asutaan sille aika hyvällä paikalla ja täällä on rauhallista ja ei oo juopoja eikä räyhäjiä täällä. Tuolla parin kilsan päässä, missä on kaupat, siellä on sitten niinku baarit, siis ravintolahaus ja ostari. 3 kauppaa, tai no Lidl on valmistumassa entisen valintatalon paikalle ja sitten S-Market ja K-Market. Ja toisessa suunnassa melkein yhtä kaukana on Rajakylässä Sale ja K-Market. Ja tietenkin R on molemmissa se ja sitten Patelassa vähän erikoissa on tuo grillikin. Niin. Et silleesti. Mä oon silleen aika ujo. Silleen luonteelta ainakin, jos uusia niin tutustuu. Mutta sitten kun on yksin tai tuttujen seurassa, niin enpähän kovin ujo sitten ole. Pahemmin. Musiikkia tässä kuuntelen Nightcorea. Missäköhän kissa? Se on tuolla jossain. Vois hakea kissan. Tässä on meidän karvakerä. Tosin iskällä on astma, mutta se ei saattaa, että mitään oireita. Mä jo muistukkoista. Tää on meidän ihana kissamme. Minun oma rakot. Ja ihanempaa kissaa kuin tämä. Tää on villi, kuten huomaa toisinaan. Ei oo sylikissaan vikkaa tässä. Apua. Se menee tonne. No. Innokas kissa toi on. Mua vaivaa siukset on huonosti. Mä ostin kauhean juustenräplää ja sori siitä. Mä oon tämmönen omalaatuinen persona. Iloinen, ujo. Mitä vielä? Tyhmäkin. Sitä vikkaa mussa kanssa on. Monella tapaa. Monet tietääkin sen. No ei ihan kaikki, mutta tykkään tehdä videoita, mutta mä oon toisella kanavalla silleen, siis entisellä, joka oli niinku YouTuben kautta luotu. Et se ei ollut Google Plus-kanava, niin joskus tein jonkun blogiin mukaan jonkun videopostauksen. Mut joo. Sitä en kyllä mainosta, mulla on niin huono blogi, että sitä en kyllä pahemmin mainosta. Osaa kyllä tietää sen, mutta kun en ole mikään niin hyvä kirjoittaja. En mä kyllä ole mikään kovin hyvä puhumaankaan, mutta se nyt jotenkuten luonnostuu, mutta siis niin. Nightcoret on hyviä, mä oon jäänyt koukkuun oikeesti. Ne on niinku
Se on niinku tämmönen lista. Onneksi vanhemmilla on niinku tämmönen siis irtoinen webkamera. Mun omassa koneessa ei oo, mutta siis tällainen. Siis tollanen. En tiedä, näyttikö oikein. Siinä näkyy tuo webkameran kuva oikein, sori siitä. Mut joo. Niin. En oo mikään hyvä tässä hommassa, mutta pakko kai se on joskus kyllä, niin en tiedä. Mä näen pöytään kaikkea tyhmää. Mä oon outo, tyhmä. Nyt mä lopetan tän selostuksen. Moikka moi!